Miten jos kohta on jo päätetty niinku tää lasi tässä. Se on täynnä nyt, mutta kohta se on tyhjä taas. Ja sit se taas täytetään ja sit se on taas tyhjä. Eikä se lasi ei ite päätä mitään. Se vaan on. Koko elämässä se vaan täyttyy ja tyhjenee. Sit kun se särkyy, ei sitä kukaan muista. Uusi lasi tilalle ja elämä jatkuu. Ei ihmeen voi päättää lasiin kaadetaan. Se on tänään, että haluu kaljaa, mutta joku saasari tulee. Ja sun on pakko juua se. Et sä voi jättää sitä juomatta. Joku toinen on päättänyt, että tää on sun juoma.